Hei, tuleva viikonloppu on varsin kevättalvinen. Pakkasta on päivälläkin, mutta vähitellen lämpimämpään suuntaan päivisin mennään. Pakkasta on ja sää on selkeää, yöt ovat kylmiä. Etelässä yöt ovat alkuun 15-10 pakkasasteen tuntumassa, pohjoisessa on pari 30 pakkasastetta. Ja päivällä sitten lämpötila kohoaa. Perjantaina suurimmassa osassa maata sää on poutaista ja aurinkoista, etelässä pakkasta on 5 astetta, pohjoisessa ollaan 5 ja 10 asteen välillä. Ja sitten lauantaiksi pohjoisesta alkaa virrata hieman kosteampaa ilmaa, pilviä ja sateita. Lumisateita tulee lähinnä pohjoisimmassa Lapissa, etelässä sää on enimmäkseen poutaista. Mutta päivällä pilvisyys on runsasta jo suuressa osassa Keski- ja Pohjois-Suomea. Pakkasta on 5 astetta, etelässä on aurinkoista ja aurinkoisessa säässä kylmän yön jälkeen lämpötila kohoaa, mutta pakkasella vielä pysytään. Sitten nuo pilvet jatkavat kulkuaan kohti etelää, jonkin verran pohjoisessa satelee lunta, yö on edellistä selvästi lämpimämpi runsaasta pilvisyydestä johtuen ja tuulien kääntyessä lännen puolelle föön saa aikaan sen, että etelä- ja keskiosassa maata lämpötila kohoaa nyt selvästi plussan puolelle, ylimmillään lähelle 5 astetta. Nollaraja kulkee suurin piirtein Oulun korkeudella. Pohjois-Suomessa pilvisyys on runsasta, siellä tulee joitakin lumisateita ja pikkupakkasia. Aluksi siis aurinkoista ja kireitä pakkasia ja lopuksi myös aurinkoista Etelä-Suomessa, mutta plusasteita.